kannattaa olla tietoinen. Okei, harjoitus on seuraava. Haetaan se varoasen. Postelon. Mä voin näyttää sen ensin, jotain muistutettuna. Postelon. Tehdään voltastabile. Kädet johtaa. Postelon. Voltastabile jälleen. Postelon. Sen jälkeen dente cinghiale. Kädet on 90 asteen kulmista. Voltastabile. Dente cinghiale. Voltastabile. Dente cinghiale. Sitten on jännetään molemmat kädet. Frontale. Ja voltastabile. Kortteli pää. Frontale. Kortteli pää. Sitten alkaa alusta. Postelonga. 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 Tente cinghiale. Tente cinghiale. Tente cinghiale. Frontale. Porta di ferro. Frontale. Porta di ferro. Jälleen alusta. Okei. Okay. Sitten vaan tehdään.